kuulemisella olemme ratkaisseet monta lahjapulmaa. Suosittu Mulinex mikroaaltouuni, kestävyydestään tunnettu JVC-video, hiljainen AEG astianpesukone. Tulen Nummiselle Hakaniemeen. Ultra hair glow neon glitter. You wanna have fun. You wanna look your best. Wanna have fun. Olipa kerran 7 viisasta leipuria. Ne leipo kaupungin parasta leipää ja niin ihania torttuja. Sitten ne leipo kinkkuja. Ihan totta, niin ja pipareita tietty. Mutta ajattele, että hedelmiäkin. Oli ne ihmetonttuja. Samoja herkkuja saat elannosta. Upponalle juhlii 10-vuotispäiviään. Juhlaa vietetään Autiolla saarella erakon vieraana. Terveiset kertoo Elina Karjalainen. Kansamme vaiheet kivikaudelta Holkerin hallitukseen. Suomen historian pikkujättiläinen 9000 vuotta yksissä kansissa. Kirjallisuuden Karjala-palkinnon on voittanut Anu Kaipainen romaanilla Vilulinnut. Runollinen tarina nuoren tytön vaiheesta ja evakkoperheen elämästä uusilla asuinsijoilla. Hyvää lukulomaa akateemisesta. Tässä on vähän musiikkimiehiä paikalla. Ja erityisesti tänään meillä on vieraina ansiutuneita muusikoita. Mitä se ryhmä? Tässä on Pepe Ahlqvist, joka palkitaan huomenna. Ja jo aikaisemmin syksyllä palkittu Heikki Häkävirtanen. Ja kun me oikein tätä palkitsemista tässä ajattelemme, niin mitä se semmoinen ansioituminen sitten muusikon, erityisesti jazzmuusikon osalla voi olla? Se on Pepe, millä tavalla koet itsesi ansioituneeksi? Mitä nyt on oikein tehnyt? No, ehkä se on siitä, että loppujen lopuksi, jos joku muusikko palkitaan ja niin edelleen, kai se katsotaan aika pitkälle siitä, että on vuosia tehnyt duunia. Vuodossa kun olet vai? Niin. Esimerkiksi jos mä ajattelen omasta itsestäni, niin mä ajattelen blues-pohjaista musiikkia vuosikausia. Ehkä se niin katsotaan, että on niin tavallaan jaksanut tehdä sitä duunia ja uskonut siihen ja niin edelleen. Onko siinä vuosien aikana tapahtunut jotakin kehitystä vai oletko mielestäsi ihan niin kuin samalla tasolla kuin aikaisemmin? Ei varmasti, ei tietenkään. Totta kai se on tapahtunut kehitys koko ajan. Siis myöskin musiikillisesti ja niin edelleen koko ajan, koska tietysti kunnianhimoisesti haluaa päästä eteenpäin ja niin edelleen. Kaikissa rockissa mitä tahansa tekee. Ja eihän sitä niin itse tavallaan muut ihmiset sen niin kässää sit, missä ollaan niin menossa. Ja muut ihmiset sitten tavallaan palkitsee yleisöä. Niin elämässä tehnyt? Siis mitä olet musiikissa tehnyt tähän ikään? No mä oon itse parikymmentä vuotta, pikkupois lähtien, 10-vuotias lähtien alkanut soittamaan, treenannut ja niin edelleen. Pikkupoikabändeistä lähtien eteenpäin. Mitä? Tähän, no, sanotaan 70-luvun lopussa 5 vuotta Chicago Overcoat ja sen jälkeen bändejä. Mikä instrumentti? Laulaja ja huuliharpisti. Ja siitä eteenpäin erilaisissa bändeissä ja viime vuosina omaa prokkista koko ajan kehitellyt, omaa juttua. Ja sitten tietysti tehty studiojuttuja Umon kanssa, Oiling Boilingissa ja niin edelleen. Ja nyt sitten ensi vuoden alussa lähtee oma bändi liikenteeseen. Mikä se nimi on? Pepe Ahlqvist and the Sunset Boulevard. Ketä siinä on mukana ja mikä kokoinen meininki tässä? Se on kuusimiehinen bändi. Se on rumpali Anssi Nykänen ja basistina Harri Merilahti, 2 kosketinsoittajaa, Timo Pratskin ja Jussi Liski, kitaristina Kurri Tulikallio. Se on aika modernia matskua. Blues-pohjasta, mutta kuitenkin sanotaan funky, rock ja ihan omia biisejä ja siltä pohjalta. Niin sinä olet nyt palkittavana oleva muusikko ja instrumenttisi on huuliharppu ja laulu. Jos sinulla olisi lapsia ja he menisivät kouluun ja sanoisivat ensimmäisen luokalla opettajalle, mikä on ihan ammatti, niin mitä luulisit? Joutuisitko he selittämään tai haluaisitko selittää? Onko ammatillasi statusta ja instrumenteillasi? Niin, no mä en ole isä eikä mulla ole lapsia, mutta ehkä lapset sanoo, että isä on muusikko. Blues-muusikko, jazz-muusikko.
Ehkä pelkästään muusikko. Että en mä tiedä, ei siinä varmaan mitään ihmeellistä. Sinulla ei ole mitään kompleksia instrumentista sitten. Ei mun mielestä siinä ole mitään Joo. ihmeellistä. Kenties huuliharppu on. semmoinen ammattiarkausti? Onko toi ei ihan todellakaan. ammattipeli esimerkiksi toi? On. Se on pieni instrumentti, mutta silti suuri instrumentti. Muutama kymmenkunta reikää. Kymmenkunta reikää, mutta sä löydät sitä kaikki, sä pystyt taivuttamaan ääniä ja niin edelleen. No taivuta nyt joku fraasi. No esimerkiksi mä voin ottaa C-harpusta G-äänä. Esimerkiksi näin. Sä voit soittaa vaikka mitä. Mulla tuli mieleen tästä Pepen ansioitumisesta tai ansioituneisuudesta vaan se, että Pepehän ei ole kauasta asunut Helsingissä pari vuotta. Vuoden alusta joo, että mä asun Lahdessa. Kyllähän meikäläiset, jotka on täällä tunnettu monta vuotta, niin kaikki on tiennyt, että Lahdessa on hyvä muusikko nimeltä Pepe Alkis, mutta nyt kun muuttamisen myötä tietysti se on tullut täällä pääkaupunkiseudulla paljon tunnetummaksi, johtuen myös siitä, että Pepe on ollut erittäin aktiivinen esimerkiksi jameissa. Nyt hän on ollut tämän vuoden aikana paljon kaikenlaisia jammeja täällä erilaisissa ravintoloissa ja Pepe on ollut erittäin näkyvä hahmo siellä. No, se on tästä jameista ja aktiivisuudesta, niin kun Helsingissä ei ole sitä klubia, niin mitä yleensä tämä sosiaalinen kanssakäyminen merkitsee muusikolle? Ellet missään ole, etkö sä töitä? Se pitää paikkansa paljon kyllä. Siis sekä nyt, en tiedä onko asia ollenkaan muuttunut, siis vaikka nyt ei ole vakituista jazzklubia, jossa sama juttu on ollut aikaisemminkin, että soittaminen on myös sosiaalista tai kaikenlaista sosiaalista kanssakäymistä, mikä viime kädessä vaikuttaa varmaan jopa työmäärään, että kuinka paljon sulle töitä tarjotaan. Valitettavasti näin on myöskin, että ei se ole mikään ihannetila tietysti. No, sinä olet basisti ja nimenomaan tunnettu studio- ja tämmöinen säästysmuusikko, joka odotat tilauksia niin kuin taksimies. Ja Joo. Pepe taas pyrkii omaan bändiin ja oman onnensa sepäksi. Eikö tämä klubihomma ole niin lähempänä sinua sitten? Tai sen tarve? No siis sanotaanko puhut studiomuusikkoille, kieltämättä mä teen paljon töitä studiossa, kliinisessä työympäristössä, mutta ehkä juuri sen takia mä kaipaan niin kuin musiikin soittamista, esittämistä niin eri klubeissa ja ihan niin kuin hobbina sanotaan näin. Että sitä multa se ei ole semmoista kunnianhimoa siihen, että pitäisi jonkun määrätyn yhtyeen kanssa tai oman yhtyeen kanssa esiintyä jossain klubeissa. Musta on kiva mennä nimenomaan sinne spontaanisti jammailemaan niin. Ja se on hieno asia siis tänä päivänä niin esimerkiksi etenkin Helsingin seudulla. Nimenomaan siis koko jamisysteemi täällä. Siis täällä on melkein joka päivä jossain alkaa tänä päivänä olla elävää musaa. Se on vaan jakautunut eri viikonpäivillä eri paikkoihin vastoin kuin ehkä pitäisi pyrkiä tekemään, että olisi yksi tai kaksi joka päivästä ammattimaista hoidettua kiinteä. Tänään oli nimittäin semmoinen tiedotustilaisuus, missä me joudumme kertomaan, että tämmöinen tammikuussa avattavaksi suunniteltu uusi klubi siirtää nyt avaamistansa johtuen ihan joistakin käytännön huoneistojen ja muista kysymyksistä. Mutta asiaa tutkiessamme niin tässä parin kuukauden aikana niin yleisöllä ja erilaisilla lippujen ostajatahoilla firmoilla oli kovasti kiinnostusta jazzklubissa käyntiin ja sillä tavalla esimerkiksi takaamaan yleisöpohjaa ostamalla firmansa käyttöön lippuja ja näin poispäin. On ilmeisesti tämmöinen sosiaalinen tilaus 1 tai 2 klubille Helsingissä olemassa. Ja joskus varmaan poksahtaa sillä tavalla lähiaikoina, että näistä tiistai-klubeista joku pamahtaa ympäriviikkoiseksi. Joo. Niitä pitää vaan hoitaa hyvin. Se on. Niin, niitä on tullut ja mennyt tosiaan. Mikä sun mielestä on paras tarina näistä klubeista, mitä Helsingissä on ollut? Niitähän on ollut niinku... Siis paras tarinalta? Niin, siis tarina jazzklubista. Niitähän on Mäyränkolosta lähtien ollut erilaisia yrityksiä. Ja mä en käynyt koskaan Mäyränkololla, enkä mä käynyt tässä Downbeat-klubissa, niin mä olen alkanut vasta sen verran vähän nuorempi. Et ei mulla ole sitä kokemuksia musta Groovista, joka oli ainoa varsinainen jazzklubi. Toki silloin 70-luvulla oli monissa opiskelijapaikoissa oli silloin täällä jatsia tai yleensä muunlaista progressiivista musiikkia, jona mä nyt viikonpäivinä. Valitettavasti nyt ei enää ole näin. Toivotaan, että saadaan. Sillä asialla pihvi. Nimittäin tämä L.A. Law-niminen sarja, josta katsomme seuraavan osan, niin tämän osan nimi on Asia on pihvi.
Siinä Abby taas epäonnistuu treffien teossa ja Arnie palkkaa tehotyöntekijän. Kun sä tiedät tämän kaiken? Ja nyt me katsomme, oliko tehoa. Naioleaari, Milano, Pariisi, Tokio, New York ja nyt Helsingissä Yrjönkadulla Foorumissa. Kivat Naioleaari-tuotteet myös sinulle. Naioleaari on elämäntapa. Nyt joululahjat Unionilta. Uutuus Euroopan hiihtokeskuksista. Snow Speedi-pulkka. Kiva pujottelijarobotti. Ja makunautintoja leppoisiin jouluhetkiin. Iloista joulua Unionilta. Jos päätä särkee, mutta on pakko mennä, muista Disperiin. Ostin mahtavan joululahjan. Täällä on kronikat. Osta sinäkin. Kirjakaupoista kautta maan. Aidot piskinä vesisävyt saat Nummelan kalusteesta. Menestys, joka kasvaa. Menestys, joka luo hyvinvointimme perustaa. Kansallispankin osakeanti. Kansalliskasvun suuranti on meille kaikille varma sijoitus suomalaiseen menestykseen. Tule kasvattamaan omaa osuuttasi Kansallisosakepankissa. Olipa kerran 7 viisasta leipuria. Ne leipoi kaupungin parasta leipää. Ja niin ihania torttuja. Sitten ne leipoi kinkkuja. Ihan totta. Niin ja pipareita tietty. Mutta ajattele, että hedelmiäkin. Oli ne ihmetonttuja. Samoja herkkuja saat elannosta. Kolmos televisio kasvaa vauhdilla 3. valtakunnalliseksi TV-kanavaksi. Marraskuussa Varsinais-Suomeen, joulukuussa Keski-Suomeen ja kesällä 88 Hämeeseen. Yleisradio lähettää kolmostelevision ohjelmat UHF-taajuudella. Oletko varmistanut, että talonne antennivarustus on kunnossa? Antenniasioissa auttaa Yleisradion tekninen neuvontaosasto tai paikallinen neuvontapiiriteknikko. Night on Murder, She Wrote. Brake lines had been cut. I almost totaled the car before it could come to a stop. He's come back. But in my opinion, I think she needs help. Today, you imagine a murder. I mean, what's going to be next? An invasion from Mars? Please, Victor, something's happening. I don't know what it is. There's something outside.